Turn left. You have arrived at your destination. Hey Siri. What is 2 plus 2? 2 plus 2 is 4. Nykyään me puhumme koneille ja koneet puhuvat meille. Mutta miten se on mahdollista? Yksi tarvittava tekniikka on niin sanottu puheen käänteissuodatus. Sen ymmärtämiseksi täytyy tutustua vähän siihen, miten ihminen tuottaa puhetta. Ja siinähän tärkeintä on ensinnäkin pallean ja keuhkojen tuottama ilmavirta, joka tulee henkitorvea pitkin kurkun päähän. Kurkun pää puolestaan on varsin monimutkainen kapistus. Tässä edessä on kilpirusto, joka on Aatamin omena, näkyy tuossa. Ja kurkun pään sisällä on äänihuulet, jotka täältä etupäästä kiinnittyy tuonne suunnilleen Aatamin omenan tienoille. Ja täällä takaosassa tämmöisiin kannurustoihin, jotka liikkuu. Äänihuulet sijaitsevat syvällä kurkun päässä. Mutta ehkä voimme katsoa niitä laittamalla peilin suun takaosaan ja kuvaamalla videokameralla peilin kautta. Kannurustat väpättää. Vinhasti vilkkuva stroboskooppivalo näyttää äänihuulten liikkeen hidastettuna. Matalalla äänellä. Vokaaliääne koostuu kahdesta rakenneosasta. Äänihuulten herätesignaalista ja ääntövälön aiheuttamasta suodatuksesta. Näin. Tällä koneella voi matkia äänihuulten herätesignaalia. Ja näin. Laitan suun eri tavalla, tulee eri vokaali, vaikka pyrinä on sama. Herätesignaalin ja suodatuksen voi havainnollistaa ihan tämmöisillä putkiloilla. Kaksi erilaista ääntöväylää hyvin yksinkertaisena 3D-tulostettuina malleina. Käänteisessä suodatuksessa lasketaan erilleen vokaaliäänteestä herätesignaali ja suodatus. Näin saatuja luonnollisia herätesignaaleja voidaan sitten käyttää aikaansaamaan luonnollisen ja tunteikkaan kuuloista koneääntä. Verrataanpa lopuksi kahta koneääntä, joista toisessa on käytetty vanhanaikaista ja toisessa uudenaikaista käänteissuodatusta. Johdannon tulisi olla houkuttava ja tartuttava koukku, mutta harvoin se on. Johdannon tulisi olla houkuttava ja tartuttava koukku, mutta harvoin se on. Heinäveden reitti oli avattu liikenteelle vuotta aikaisemmin. Heinäveden reitti oli avattu liikenteelle vuotta aikaisemmin.